Jee, pallo itselle ilmaahan. Hyvää tekemistä, hyvää keskittynyt tekemistä tähän alusta asti. Lähdetään rytmiin. Seuraavaksi saat valita itse käytettä vasuria vai oikeeta enempi, mutta teet toiselle jalalla 3 ja toiselle 1. 3, 1. Okei, lähde kokeilemaan. 3, 1. Ääneen, jos se helpottaa. Ei pystyy tosi hyvin, kun laskit ääneen. Tärkeää löydät sen yksin. Pomputtelu, kun sä joudut ajattelemaan sekä pomputtelua että sitä rytmiä, niin pystyt sä ajattelemaan koulun ruokalistaa. Eli me saadaan täällä pomputteluun meidän ajatukset siihen, että nyt me ollaan harjoittelemassa ja kehittämässä. Nämä treenit on vain tunnin treenit. Teidän normitreenit on 90 minuuttia, niin nämä on paljon lyhyemmät kuin meidän normitreenit. Eli yritetään saada näistä maksimi irti tekemällä koko aika hyvin. Sitten, että me pystytään tekemään koko aika hyvin, niin meillä pitää olla hyvä keskittyminen ja sen takia me aloitetaan pomputtelu. Nyt te teette tälleen, saatat haltuun, saatat kosketuksen ja syödät. Se on nopeeta. Mitä nopeeta? No pallo tulee täältä sun yli, juokse pallon luokseen, ota eka kosketus suoraan jonoon. Keskity kiinni. Okei. Ja käy hyvä. Eka tatsi suoraan jonoon. Tatsi siellä taa. Yes. Tatsi siellä taa. Yes, tappaa. Hyvä. Mitä Mio keksii? Tatsi siellä taa. Vau, loistava tatsi. Tosi hyvä. Go, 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 go! Yes, just näin. Kaksi tatsia. Uudemman kerran. Jep. Jep, just näin. Hyvä kuulostaa, jätkät. Hyvä kuulostaa. Hyvin pyörii pää etu. Tänne just näin. Jep. Mennään 10 sekkaa vielä. Hyvä kuulostaa, hyvä pieni puhe kaikilla ryhmillä. Tässä on hyvä. Hyvä. 10 sekkaa. Iso liikepuolella toiselle etu. Rasse sama juttu. Tamppa sama juttu. Hyvä Mio. Iso liike puolelle toiselle. Sitä haetaan. Se ei harhauta ketään, jos saatat vaan tossa sun edessä sen pallon alta. Pallo liikkuu sivulta sivulle. Pallo maaliin. Vähän levättyä jaksetaan tehdä. Niin hyvin toistoa kuin mahdollista. Astu sinne alemmas etu. Astu alemmas. Jees, parempi. Oikein keskity. Tiputtaa olkapää sinne alas. Ja pitempi kosketus. Pallo maaliin. Rasse kulmiin. Keskelle. Arne. Se oli tarkkaa. YKK ja pallo maaliin. Arne voi lähteä. Ei tarvii ottaa rataa tyhjää. Niin tuntuu. Se on vitosen taika. Ei jeestä vielä. Voit kiertää vaan. Pitkä tatsi.
Vetoa. Vai lähti nilkalla, vau. Iso liike, iso ja nopea liike. Pidempi tatsi, pidempi. Pallo maaliin. Yes. Iso Iniesta, iso nopea. Hop. Ep. Nyt, miten me saadaan kierre siihen palloon? Meillä on 2 tapaa. Syötäkö mulle pallo? Yksi tapa, miten me saadaan kierre palloon, on se, että mä osun tänne pallon sivuun, mulla osoittaa varpaat kohti taivasta vedon jälkeen. Eikö se? Tää on yksi tapa saada sitä kierre palloon. Okei? Toinen tapa on toi, minkä Eetu näytti. Mä haen sen kierteet mun kehosta kääntämällä sitä mun kehoa mukaan. Tälleen se veto lähtee kovempaa, mutta ei ole välttämättä niin tarkka. Tarvitaanko me tässä ihan kauhean kova veto? Ei niin? Eli tässä voi toimia toi varpaat kohti taivastyyppi. Tärkein juttu, anna itselle palaute siitä, että saat sen vedon takakulmaa vai et, ja onko siinä kierre vai ei. Let's go! Oikein hyvä. Se on aina tullut. Hyvä yritys, hyvä kierre tuli. Vau, mikä kierre! Loistavaa! Jees Arne, loistava kierre! Hyvä seivi Rasse! Arne pallo! Hyvä seivi! Ei ihan, on kädet kohti kattoo! Loistava kierre, se riittää! Tuli syöttö vähän liikaa eteen. Oi, lähellä! Outtavaa! Varpaat kohti taivastaa. Oli. Varpaat kohti taivastaa. Seuraava vaan. Ensin valmiin ottaa seinää. Ja Samppa voi tähteä. Arne voi heittää. Vautsi, hieno maali. Jep. Pallo tänne haltuusti. Jep. Ja voi lähteä. Okei, hieno seivi Rasse. Vau. Jep. Tatsi keskelle. Jep. Vau Samppa. Superhyvä. Hyvä. Kiitti treenistä. Kiitti treenistä.